Mä oon 8-vuotias. Mun nimi on Nuutti ja mä oon kiusattu koulussa ykkösluokalla. Joo, mut jätettiin aina ulkopuolelle eikä päästetty mihinkään mukaan. Paitsi mun yksi kaveri, mut sitä mä en löytänyt usein välkyltä yhtään. Ne vaan sanoi mulle, että mä en voi tulla mukaan. No se tuntui tosi pahalta ja välkät tuli tosi tylsiä ja no mä istuskelin siellä nurkassa ja odottelin, että välkkä loppuu. Se opettaja ei välittänyt ja sitten se vaan lähti pois. Kyllä se muiden juttuja kyllä muiden jutusta se välitti aika paljon, mutta ehkä mä tulin aina vaan huonoa aikaa. No se loppui silleen, että mä yhden kerran sain opettajalle kerrottua ja sitten me mentiin koulussa vertaissovitteluun ja sitten siellä se asia selvitettiin. Nyt mä pääsen hyviin leikkeihin mukaan ja on kivaa.